Morjesta! Tosiaan tänään ollaan Savrak Designin osastolla messukeskuksessa Habitare-messuilla. Ja käydään seuraavaksi pikkusen läpi, että mitä tuotteita meillä on täällä messuilla esillä ja että mitä tuotteita meiltä löytyy sitten noin muutenkin siitä meidän tuotevalikoimasta. Seuraavaksi katsotaan, että minkä tyyppisiä niin kuin noita terasseille ja laitureille ja penkille ja pöydille voidaan laittaa tämmöisiä kynttelikkejä. Eli nämä on tämmöisiä Savrak Designin toteuttamia kynttelikkejä. Niitä löytyy 3 kokoa. Tää on se isoin niistä. Ja tuossa pöydällä näkyy sitten noin 2 muuta kokoa. Eli siinä on tommoselle vähän niin kuin tuikulle, sitten on vähän isommalle kynttilälle ja sitten on niin kuin laitettuna oikeastaan tommoselle roihulle. Mutta toki niissä voi käyttää tommosia niin kuin vaikka LED-mallisia kynttilöitä, jos ollaan täällä sisätiloissa. Ja ne on valmistettu ruostumattomasta teräksestä, missä on pulverimaali pinnassa. Se on kaikista tää tosiaan tumma sävy. Ja sen lisäksi meiltä löytyy myös noita samoja kynttelikköjä niin kuin haponkestävästä teräksestä. Eli silloin ne on kirkkaita ja ne on kiillotettu aina, jolloin se on sitten niin kuin erityisen hyvän näköinen sinne pöydälle tai muuta. Kyntteliköistä vielä sen verran, että noi isoimmat, niin niistä löytyy semmonen jalka, minkä pystyy laittamaan sitten vaikka sinne puutarhaan tai sinne pihalle, jolloin sen saa selkeästi ylös niin kuin siitä maanpinnasta. Samasta designista tai stylista löytyy myös tämmöisiä erilaisia tulipesiä. Nämä on tehtynä semmoisesta teräksestä kuin korten, eli siinä tulee tuommoinen ruosteinen pinta, se on sen teräksen ominaisuus ja se pysyy sitten sellaisena sitten vuosia niin kuin eteenpäin. Antaa semmoisen kivan niin kuin rustiikkisen lookin sille tuotteelle. Ja niitä löytyy kans 3 kokoa. Tää mikä meillä on nyt tässä messulla esillä on kaikista pienin. Se on noin metrin korkea. Ja sitten sen jälkeen se meidän korkein malli, niin se on noin 1,50 m korkea, jolloin siellä pystyy sitten vähän enempi latoa sitä puuta ja polttamaan sitten. Ja seuraavaksi katsotaankin sitten ehkä nämä, mitä meillä yleisimmin tai eniten menee, tai mitkä on meidän suosituimmat. Eli löytyy penkkiä selkänojalla ja sitten löytyy myös ilma. Ja löytyy yhdennistuttavaa jakkaraa ja siitäkin löytyy selkänojalla ja ilman oleva malli. Eli kun ollaan siellä terassilla tai puutarhassa, niin se on ehkä vähän kevyemmän näköinen sitten johonkin paikkoihin, kun siinä ei ole sitä selkänojaa. Ja mahdollistaa sitten tietenkin sen, että pystytään molemmin puolin istumaan siinä. Sen lisäksi meiltä löytyy tää aurinkotuoli. Siinä on säädettävä tuo selkänoja ja tosiaan materiaalit näissä kaikissa on se sama, eli ruostumaton teräs, missä on sitten semmoinen tumma pulverimaali siinä pinnassa. Kestää aikaa, kestää kulutusta ja siinä on semmoinen kivan näköinen sitten yhtenäinen niin kuin look ja design sitten näiden kaikkien kanssa. Sen lisäksi löytyy sitten halkokoreja tai halkotelineitä, millä pystytään sitten tuomaan niitä sinne sisälle ja sitten tietenkin sinne terassille. Ja tietenkin sävymaailma on samaa sitten näiden meidän muiden kalusteiden kanssa, jotta se ei sitten niin kuin hyppää sieltä silmällä. Materiaalina näissä ei ole se ruostumaton teräs, vaan tosiaan se on alumiinia, niin se on sitten selkeästi kevyempi kuin että se olisi tehty sitten rosterista. Ja sitten meillä on näitä erilaisia valoja, jotka on siis alun perin suunniteltu sinne laiturille. Ja nämä on tosiaan sillä idealla, että kans kestävät materiaalit, myös rosteria, pulverimaali pinnassansa. Ja se mikä näissä on ehkä niinku erikoisuutena on se, että nyt siellä niinku, kun ollaan siellä järvellä tai siinä lähellä sitä vettä, jos tehdään vaikka terassia hyvin lähelle siihen veden rajaan, niin näistä ei tule valoa 4 pinnalle, jotenka sitten jos niitä laitetaan sinne terassin reunaan järven puolelle tai veden puolelle, niin se, että sieltä ei tule sitä valoa sinne vesistöön, että pieneliöt sitten niin kuin ei kärsi siitä, että onko yö vai päivä. Eli siinä on koetettu ottaa huomioon niin kuin kaikki myös ne seikat. Ja muuntaja. Kaikki toimii siis tosiaan LED-tekniikalla, eli 12-volttinen. Siellä on muuntaja välissä, jonka päähän sitten pystytään niin kuin kytkemään useampia valoja. Ja isommissa kokonaisuudessa joudutaan käyttämään varmaan niin kuin paria 3 muuntajaa, sit jos niitä valoja on niin kuin enemmän. Ja
Tässä välissä voisi mainita vielä itse sen, että sitten meillä on olemassa tämmöisiä kivoja niin kompassiruusuja, jotka on laitettu sitten nuo ilmansuunnat. Toimii aika kivana semmosena niin kuin mökkilahjana. Ja valoista vielä muutama sana. Eli meiltä löytyy valopylväitä, mitkä on noin metrin mittaisia. Niistä on myös tehty tämmönen kaidemalli, jotta siitä pystyy köyden tuomaan sitten läpi, että sille saadaan nimenomaan sitä kaidefiilistä. Tuossa on toi sama valo, mitä äsken katsottiin tuossa ton kukka-asetelman kanssa. Ja sitten löytyy vielä pikkusen korkeampaa valoa niin kuin siitä väliltä. Sen lisäksi löytyy myös sähkönjakelupylväitä ja vedenjakelupylväitä. Ne on ehkä lähemmäs sinne vesirajaa, jos halutaan sitten pitää sitä venettä vaikka sähkössä tai muuta. Tai halutaan sitten puhdasta vettä joko pumpata siitä järvestä tai sitten tuoda vesilinjaa pitkin sieltä mökiltä suoraan siihen rantaan. Mutta tosiaan valoja löytyy niin kuin huomattavasti erilaisia malleja. Ja kannattaa melkein katsoa että meidän nettisivuilta. Sieltä löytyy aina sitten niin kuin noin kaikista malleista tiedot ja muut, mitä on saatavilla.